Tervepä taas. Nyt olisi vuorossa toinen jakso tähän sarjaan, jossa minä testailen teidän katsojien ehdottelemia pitsoja. Tai pitsoja teidän ehdottelemillanne täytteillä. Kävin hakemassa tuosta pizzerialla kusinasta tämän pizzan. Ja tämähän on tosiaan nimimerkin Ankri 100. Ja katsotaanpas minkälainen kiekko täältä löytyy. Tämähän on täytteet tässä on kinkku, kebab, herkkusieni, katkarapu ja sitten tuo majoneesi. Ja tosiaan tämä Ankri 100 ehdotti näitä täytteitä, tai tämä on hänen lempipitsansa ja hän vielä mainitsi sitten, että paikkakunta, jossa hän asuu, niin sieltä ei oikein majoneesia saa pizzaan. Täällä Oulussahan se on hyvinkin tuttua ja sitä kyllä saa pizzeriasta kuin pizzeriasta. Mutta minäpäs teen tuolle pienet valmistelut, niin maistellaan hetkisen kuluttua. Siinäpäs sitä on pizza leikeltynä ja tosiaan laitan noihin parin palaseen vähän lisää täytteitä. Tuohon laitoin valkosipulimurskaa. Tuossa on sitten noita kurkkuja, joita otin sieltä pizzerian salaattitiskistä. Ja tuossa on sitten muutama noita paprikoita ja sitten näitä, onko nämä nyt pepperoneja, mitä nuo nyt on. Niin muitakin otin siitä tiskistä. Onpa vähän lähemmäs tuosta. Niin se näkyisi vähän paremmin, mutta tosiaankin, niin muistellaanpa tuosta ihan sitten tuota palasta, missä ei ole mitään niin kuin lisätäytteitä. Näin, niin siitä. Joo. On kyllä hyvänmakuinen pizza. Hyvänmakuista tuo kebab-liha tuossa. Tai tässä paikassa. La Cucinassa, josta hain tän pizzan. Niin täällä on kyllä tosi hyvä kebab. On kyllä erittäin hyvä. Täytteitä on kyllä mukavan reilusti. Mukavan reilusti ja tuo pohja on semmonen mukava ohut. Ja niin kuin näkyy, niin tämähän oli ihan laitoja myöten tämän pizzan koko, että tähän laatikkoon ei kyllä isompi pizza olisi mahtunut. Joo, tämä on tosiaan toinen teidän katsojien täytteillä oleva pizza, että ensimmäinenhän oli se Henna pizza. Ja minähän siihen pyysin sitten näitä ehdotuksia teidän muiden pizzatäytteistä, lempitäytteistä. Minä sitten aina testailen näitä ja jos et ole vielä kommentoinut siihen Henna pizzaan, laittanut omia lempitäytteitäsi, pizzatäytteitäsi, niin laita nyt tämän videon tuonne kommenttikenttään sitten, niin minä otan ne ylös ja testailen sitten satunnaisessa järjestyksessä näitä teidän suosikkeja. Tämä on kyllä hyvä. Hyvä pizza. Täytyy myöntää. Jotenpa sitten tällä valkosipulilla nyt ainakin vielä tästä. Tosiaan, jos laitat oman pizzasi tuonne kommenttikenttään ja oot Oulun seudulta, niin voit laittaa myös senkin, että mistä pizzeriasta haluat, että käyn hakemassa sitten sen sinun suosikkisi. Sitten kun käyn hakemassa sen, että
tosiaan satunnaisessa järjestyksessä näitä testailen. Valkosipulimurska kyllä passaa erittäin hyvin tähän. Tähän pizzaan. Hinta tällä kiekolla oli 11 €. Eli tää oli niinku kolmen täytteen, johon tulee yhtenä kebabin, niin se on normaalisti 9 €, mutta kun tähän tuli 5 täytettä, niin tuli 2 täytteestä sitten tuli lisää hintaa 2 €. Niin. Tämä on niin 11 € kiekko. Kyllä. Kiitoksia vaan ehdotuksesta Ankri 100:lle. Joo. Mitä nyt sanois tästä? Mä sillä mä tuolta katkarapua ihan. Ihan niinku pelekiltään. Hyvän makuinen. Hyvän makuinen oli katkarapuukin. Tuo katkarapu nyt ei suoranaisesti minun omiin lempitäytteisiin ei kuulu, mutta kyllä se pizzassa menee. Otanpa vielä tästä sitten tämä. Tämä palanen, missä on tuota paprikaa vähän ja tuota näitä näin. Leikkasin yhden tuosta palaseksi, kun otin siitä tiskistä. On kyllä täytteitä. Joo. Ei muuta kuin pistäkää kommentteja vaan tulemaan. On muuten tosi hyvä tuo kebabliha. Tuo on sitä samaa mitä ne laittaa, jos ostat kebab-annoksenkin. Kebab-annoksenkin, niin tuossa on semmonen erilainen maku, mitä monen muun paikan kebab-lihas. Joo, mutta niin. Eikä tässä ihmeempiä. Pizza on erittäin hyvää ja maistuvaa. Ja no, maistellaan vielä pikkupala tuosta ihan kohta. Saa tuon eilisen palaisen syötyä, niin näin. Joo. On kyllä. Ehdottomasti semmonen pizza, että varmasti tulee joskus toistekin haettua näillä täytteillä. Ja mitähän tästä nyt puuttuisi, tai mitä tässä nyt olisi sitten niin kuin moitittavaa. Vaikea kyllä nyt sanoa, mikä tässä nyt olisi huonoa. Huonoa sitten. En kyllä osaa moittia tätä. Eikä se auta silloin laittaa kuin 5/5 tälle pizzalle ja näin. Minä jatkan syömistä. Passaa muuten nuo kurkutkin erittäin hyvin tähän. Mutta pelekiltäänkin on kyllä tosi hyvä pizza. Hyvät täytteet. Ei liian suolainen.
Joo, mutta näin. 5/5 ja terveisiä vaan vielä nimimerkille Ankri-sata. Eikä tässä tämän kummempi. Minä jatkan vielä vähän syömistä. Palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.